Tervetuloa Porvari TV:n haastatteluun. Tällä kertaa meillä on haastateltava Niko Litsanen, pitkän linjan kokoomusaktiivi ja ollut jossain määrin mukana myös erilaisissa ympäristöjärjestöissä. Millä sanoilla esittelisit itseäsi, jos saisit siihen mahdollisuuden? No, mä oon maantieteilijä ja kokoomuslainen, vasenkätinen, uteriläinen, helsinkiläinen, savolainen. Jotta Munkkisaari Hernesaari-yhdistyksen puheenjohtaja tällä hetkellä hyvin verkottunut alueella, että kulkoutat paljon naapuruston koiria ja teillä käy soppasuppaa ja paljon tämän tyyppistä toimintaa, niin edustaako tämä sen tyyppistä kaupunkiaktiivisuutta, mitä toivot enemmänkin? No kyllä, tämä on aina hauska tämä Munkkisaari Hernesaari, mikä ripi muuttaa kahden kohteen kokoinen kaupunkiosa yhdistys tällainen ja tosi sellainen kyvämäinen pieni paikka tässä kantakaupungin kupeessa, että tämä on siitä mukava alue, että ihmiset tuntee toisensa ja ollaan tekemisissä, että tässä on kiva olla asukas toisiaankin tällä alueella. Täällä Etelä-Helsingissä on kaiken kaikkiaan todella monta eri asukasyhdistystä, että tämän Muheiran lisäksi on Koeira ja sitten on Eteläiset kaupunginosat ry, jossa on itse hallituksessa ja sitten paljon aktiivisuutta myös tämän rantaryhmän kanssa ja muuten, että onko niin paljon erilaisia yhdistyksiä, että päät kolisee yhteen vai onko kaikilla luonteva oma roolinsa? No on aika lailla, että tietysti nämä eri poeiret, punavuoriseurat on omalla alueellaan kukin, että jokaisella oma alue, eteläiset on vähän siinä sitten ne limittyy, että se on pikkasen määrä vielä eteläisten. No ei, koska eihän me olla eteläisten jäseniä, me muuten, että se on kuitenkin erillinen järjestö. Hyvässä yhteistyössä, että siinä voi tietysti aina katsoa, mikä rooli kummallakin, mutta ihan toiseksi ainakin luontevasti sujunut nämä kuviot. Minkä tyyppisiä ajankohtaisia aiheita teillä on ollut agendalla? No tuo Hernesaaren kaavoitus on tietysti sellainen, mikä meidän alueella tietysti kiinnostaa tosi paljon. Tuo liikennejärjestelmä Telakkarantaa tuossa vieressä, kaupunkisuunnittelua asioita. Sitten tuosta jokapäiväisempää tietysti on taas tuossa on tuo Diakonissa laitoksen huumetoimintakeskus tuossa kulmalla, joka jonkin verran aiheuttaa häiriöitä. Ja tiedätkö rannan kunnossapidosta viimeaikaisia uutisia, että olen itse kuullut siitä, että ihan jotkut yksityishenkilötkin ovat ottaneet asiakseen huolehtia siitä aamuintiensa yhteydessä. Se on nyt todella aktiivinen rantakummi, joka pitää tätä aluetta siistinä. Me ollaan todella kiitollisia kaupunkiosassa hänelle ja hänen aktiivisuuteen. Myös jotkut muutkin, jotka on satunnaisemmin tekee siellä ja siivoo tätä rantaa ja pitää, mutta se on ihan sellaista asukasaktiivisuutta, että kyllä kaupungin toiminnalla asuisi ihan kaatopaikka tuo ranta. Ilmeisesti toiveissa on sitten, että kaupunki voisi ottaa vielä aktiivisempaa roolia. No ei, nyt sitä pahastuttaisi. Tämä on kuitenkin keskeistä aluetta. Koko Helsingin olohuone, tänään Etelä-Helsingin rannat, ettei tämä ole pelkästään meidän kaupungin osa-asia. Että kyllä nyt siinä mielessä tietysti kuuluisi laajemminkin kaupungin, mutta toista mä kyllä arvostan tästä asukasaktiivisuutta ja sitä, että tehdään itse eikä aina pyydetä kaupungilta, että tehdään. Jollain aikavälillähän tälle alueelle on tulossa vielä paljon lisää eloa sitten tosiaan Hernesaarta lähdetään rakentamaan. Eli lisäksi tuohon Telakkarantaan on suunnitteilla lisää asuntoja ja näin. Millaisia muutoksia odotat alueelle? No toivon tietysti, että tulee lisää asukkaita, lisää elämää, lisää palveluita ja muuta, että positiivisin mielin. Voidaan puhua myös urbaanisesta asumisesta, eli itse asiassa toisella puolella katua tästä paikasta, josta me nyt sijaitsemme, niin on tämä teidän pieni 16 neliön yksiö. Kerro vähän siitä, että millainen asumisympäristö tämä on siitä näkökulmasta. Se on tuollainen katutason asunto, missä on tämä oma katuterassi siinä edessä, pieni yksiö, mutta kivasti siihen sopii. Ei tietysti aina niin sovussa, mutta yleensä kuitenkin. Et siinä, mä oon asunut siinä 18 vuotta, Mari muutti siihen 6 vuotta sitten. Ja nyt vuosi sitten me hankittiin työhuone siihen vähän jatkotilaksi, että tultiin mekin jo vähän siihen. Toiselta puolelta kaupunkia? No ei siinä no, Töölössä, että on siellä muutama kilometri, mutta tuosta menee tuo bussi 14 kätevästi. Että joo, kahden huoneen asunto, mutta ne huoneet sijaitsee eri kaupunginosissa. Itse olet asunut tällä alueella jo ennen kuin tämä Erärannan uudet talot tähän tuli, niin millainen vaikutus niillä on ollut? No, onhan tämä persoonallisempi tämä alue silloin, kun tuossa oli vielä ne varikkorakennukset. Siinä oli vanhat vedenpuhdistamorakennukset tai kaupungin varikkona. Siinä on enemmän sellaista elämää ja vähän sellaista hososuutta, mitä voi tuo omalla tavallaan persoonallisuutta alueelle. Tästä ihan sriipattuu. Mutta jos on tuonne jotain hyvääkin ollut. Tämä oli tosi tuulinen katu ennen, mutta
uudet rakennukset hajottaa tuon tuulen syyä, että tässä nyt pystyy täveen paljon paremmin istuskelemaan. Että ei pelkästään huomioon. Tietysti on ihan mukavia asukkaita sielläkin jo, joilla on koneen kutusutuja meidän seurassa aktiivisena. Että muutokset tuo hyvää, muutokset tuo huonoa. Liikennejärjestelystä meillä on ollut myös sun kanssa puhetta monet kerrat, että ollaan esimerkiksi toivottu sitä, että saataisiin lisää raitioyhteyksiä täältä myös tuonne Ruoholahden suuntaan. Onko tässä asiassa tapahtunut edistystä? No ei, nyt on HSO, että jos tulee tämä raideliikennesuunnitelma, jossa pyydetään näitä kommentteja ja toivotaan sitä, että ehdotetaan, että minkälaisia yhteyksiä haluaisit tässä yhteydessä, jos kannattaa just olla sinne yhteydessä, että Etelä-Helsingin poikittaislinja olisi uskonut todella kysytty, koska tätä nimenomaan Ruoholahden suuntaan, joka kuitenkin on sellainen Etelä-Helsingin siinä reunalla tällainen tärkeä keskittymä, etenkin nyt kun länsimetrovia tulee, niin vielä enemmän entisestään. Niin siihen suuntaan kyllä monet täällä harmittelevat niitä yhteyksiä, ei ole, pitää tosiaan kiertää keskustan kautta. Että tällainen kantakaupungin reuna ja eteläreunassa kiertävä poikittaislinja lähinnä tuo 1A:n jatko, että 1A loppuu tuohon hämärästi tuohon noin. Niin varmasti olisi sellainen nopea yhteys tuosta kantakaupungin, Ruuhkaisen kantakaupungin ohi, ja uskon, että saavuttaisiin kyllä käyttäjiä. Hietalahden hallihan on nyt avautunut elintarvikekäytössä tässä ihan vastikään ja ollut uusi semmoinen. Se toisi uuden yhteyden myös siihen hallille. Uusi yhteys myös siihen hallille ja varmasti helpottaisi myös sinne tulemista täältä eri puolta Etelä-Helsinkiä ja parantaisi senkin mahdollisuuksia jatkaa. Totta. Kerro sitten vielä tästä teidän sombasurffausharrastuksesta, että mistä on löytynyt uskallus siihen, että päästätte ihan vieraita kotiin ja millaisia kokemuksia siitä on tullut? No pelkästään hyviä kokemuksia, että vaikka tilaa joku 16-4, niin aina sinne yksi sohvasurffari ja pari koiraa mahtuu vielä meidän lisäksi. Että se on, idea tässä couchsurfingissa on sellainen, että tarjotaan majoitusta, sitten voi itse käyttää sitä majoitusta myös, mulla on enemmän tarjottu. Joskus toki matkustajatukin sitä kautta, mutta tulee eri puolta maailmaa useimmiten Venäjältä. Venäläisiä käy tosi paljon, se on tuossa lähellä ja monella venäläisellä. Helsinki on ensimmäinen ulkomaan matka saattaa olla ja ensimmäinen kosketus länsimaihin, niin tulee tänne. Ja sitten pystytään tuossa, jutellaan, majoitetaan ja sillä kautta tutustunut moni hyvin ihmisiä, saanut ihan pitkäaikaisia ystäviäkin, joita on tavannut monta kertaakin sen jälkeen käynyt tapaamassa. Jatketaan Nikon kanssa täältä kuuluisista 16 neliöistä. Mitä kaikkea tänne olette saaneet mahtumaan? No täällä on kaikki tarpeellinen, mitä asumiseen tarvitaan. Tässä on tämä sänky, millä nyt istutaan, joka voi tarvittaessa muuntautua vähän sohvaksi. Sitten tuolla sängyn alla on tuo mun toimistoni, joka välillä on koiran koppina. Ja sitten tuonne pieni keittiö ja kylpyhuone tuolla. Että mitä tässä nyt, mitä tähän vielä tarvitsisi? Edellyttää kahdelta hengeltä aika paljon järjestelmällisyyttä, että kaikki pysyvät paikallaan tavarat, eikä tule lisää tavaroita varsinkin. No se periaatteessa voisi auttaa, jos olisi järjestelmällinen, mutta kyllä me ollaan huomattu vähemmälläkin järjestelmällisyyden ja selviä. Mari ilmeisesti on insinööri teidän taloudessa, joka sitten pitää paikat järjestyksessä. No joo, kyllä, mutta ehkä Marikin osan sitä insinööryydestä jättää sitten sinne töihin. Onko teillä jotain vinkkejä ihmisille, jotka tuskastelee ylimääräisten tavaroiden kanssa, että miten niitä malttaa olla haalimatta tai miten niistä päästä eroon? No ei siinä oikeastaan mitään sen ihmeisempää oikotieteä, että ihan vaan miettiä, että mitä tarvitsee ja mitä haluaa ja katsoa, että tarvitko tätä ja mitä hankkii. Ei siinä, en mä osaa siihen mitään sen kummempaa aikakeinoa sanoa. Erilaisissa tilastoissahan ahtaaksi on määritellyt sellainen asuminen, jossa henkilö ei saa omaa huonetta käyttöönsä, eli on niin kuin useampia kuin yksi henkilö per huone pois lukien keittiö. Niin miltä tällainen puhe kuulostaa sinun korvissasi? No, tilastomääritelmät on tilastomääritelmiä, mutta sitten tietysti ahtaus on se, joka tuntuu ahtaalta. Jos tuntuu ahtaalta, niin sitten se on. Ja tässähän tavallaan tuo, vaikka tuo sängyalankin pelkkä makutila, niin siellä kun on, niin se on lähestulko, kun siellä olisi omassa eri huoneessa. Siellä työskentelee, voi työskennellä yöllä tässä päällä, toinen nukkuu ei edes huomaa sitä, melkein kuin eri tilassa, ei huomaakaan, kun joku on siellä. Onko tässä toteutettu jonkinlaista lapsuuden unelmaa, että teillä on niin kuin tämmöinen oma maja rakennelma vai
Mutta vai onko tämä käytännön pakon sanelema ratkaisu, että asutte näin? No siis tavallaan tässä on vähän sellaista lapsuuden juttuakin joo, että me voi lapsena vanhempien vanhemmilla oli tällaisia matkaveneitä Saimaalla, millä ajoit. Ja ne oli vähän tällaisia pitkuaisia, ja missä kaikki meni vähän lomittain ja suunniteltu tilat tarkasti. Ja mä silloin isä teki monta kertaa kysyä, että eikö tällaisessa voisi asuakin, että mihin sitä tarvii niin isoa taloa, että asuutta muuttaa tämmöiseen veneeseen tai muuta. Ja sitten mä tämän, että ei niin pienessä voi asua, että asumiseen tarvii enemmän, että sopivaa tuollaiseen lomailuun. Mutta mistä tää on vähän tällainen vene, että on näin niin kuin kaikki tällainen pitkuaine, jossa on kaikki tilat mietitty, jokainen neljä tarkkaan, ja kelloikkunasta näkyy merelle. Helsingissä on ollut puhe myös siitä, että pitäisikö tänne saada erilaisia asuntolaivoja. Mitä mieltä olet tällaista suunnitelmista? No, en mä nyt sitäkään tyrmää, jos se saadaan teknisesti toteutettuna, mikä ettei. Voisitko kuvitella muuttavasi vielä johonkin sellaiseen? Se voisi olla ihan hauska asumismuoto, siinä olisi sama se oma terassi siinä ja ehkä sellaisten yhteisöllisten naapurien kanssa voisin ainakin kuvitella siinä muiden laiva-asujien ja ohikulkijoiden kanssa. Että ei mä nyt, mutta toisaalta tämä on niin kauhean kiva tämä paikka. Se on myös yksi syy, miksi mulla on tähän jääty. Että vaikka tämä väliä tuntuukin vähän ahtaalta, sen takia me hankittiin se toinen huone. Mutta tämä paikka on niin kiva, tässä on mahtavat naapurit, tämä on hieno alue ja sitten tosiaan kun tässä pääsee suoraan kadulle ja saa tuon oman terassin tuohon, että ei tällaisia asuntoja vaan yksinkertaisesti Helsingissä on tarjolla, eikä tällaisia enää saisi rakentaa. Että ei nykyiset normit aina mahdollisuutta rakentaa tällaisia asuntoja. Poliittisessa mielessäkin olet myös pitänyt teemana pienten asuntojen lisäämistä Helsinkiin. Miten olet seurannut tätä keskustelua, mitä on käyty tällä hetkellä? Että onko tämä teema ollut tarpeeksi esillä vai pitäisikö sitä puhua vielä enemmän? Kyllä se on sellainen teema, mitä voisi puhua paljonkin enemmän, koska pienillä asunnoilla olisi kauhea kysyntä. Ja niitä on aivan liian vähän tarjolla ja niitä ei pysty rakentamaan nykyään enää pieniä asuntoja käytännössä, kun monet kaavoitusnormit estää ja erilaiset esteettömyysvaatimukset, kun joka asunnon tyyppihuoneessa pitää pystyä tekemään piruetteja pyörätuolin kanssa, niin eihän sitä pysty tekemään pientä asuntoa sellaisilla. Sellaisia normeilla, että niihin pitäisi saada jotain kohtuullisuutta, koska nyt nämä on nämä, mitkä on, mutta lisää ei tule. Helsingissähän tällä hetkellä ilmeisesti puolet asuntokunnista on yhden hengen talouksia, 30% kahden hengen, että siitä tulee yhteen semmoinen 80% tämmöisiä kohtalaisen harvan asujan yksikköjä, niin tästäkin ehkä voisi päätellä, että tällä todella on kysyntää tällä pienellä asuntokannalla. Kyllä, että tällaista enemmän niin saataisiin tiiviimmin ihmisiä asumaan, vähemmän palvelut paremmiksi, kun olisi samalla alueella enemmän ihmisiä. Että toinen sitten tietysti, mikä joillekin on ratkaisu, on sitten jonkinlainen yhteisöasuminen, että on sitten isompi asunto ja siellä asuu sitten useampia jaetaan sitä, että se sopii toisille. Mutta sitten taas toisille sopisi paremmin tehdä, että olisi pieniä asuntoja. Ja totta kai sitten niitä isompiakin niille, jotka niissä haluaa asua, ei siinä mitään, jos sitä haluaa maksaa, mutta pitäisi olla valinnanvaraa pienistäkin. Sen tuntemuksen mukaan, mitä sinua tiedän entuudestaan, niin olet erityisesti tämmöinen urbaanin asumisen puolesta puhuja. Ja tällä hetkellä monet kaupungin suunnitelmista on sen tyyppisiä, että ikään kuin pistesijoitellaan taloja, niin oletko myös sitä koulukuntaa, joka kaipaisi enemmän korttelimuotoista rakentamista? Kyllä, siis elämä on kadulla ja kortteleissa siinä. Ihan perinteinen umpikortteli tuottaa todella hyvää kaupunkitilaa ja sellaista, missä on kivijalassa toimintaa, joko niin kuin tässä asumissa tai sitten liiketilaa. Ja se katutila, se tulee tarpeeksi toimintaa siihen kadulle, että se pystyy ylläpitämään esimerkiksi jotain paikallista liiketoimintaa ja muuta. Niin kyllä pitäisi rakentaa ihan perinteistä korttelikaupunkia enemmän, mutta siinäkin on se ongelma, että nykyisillä normituksilla se levähtää. Tällaista perinteistä kantakaupunkia ei nykyään enää pysty rakentamaan. Millaisia joustoja kaipaisit sitten näihin määräyksiin, mitä meillä tällä hetkellä on olemassa? No näistä esteettömyysvaatimuksista tulikin jo puhuttua. Sitten parkkipaikkanormit on toiset, mitkä vie hirveästi parkkipaikat tilaa tai tulee järkyttävän kalliiksi. Sitten monessa vaiheessa pelastustiet, jotka pitää mitoittaa isoja paloautoja ja muualle, niin levähdyttää niitä normeja, että mieluummin hankkia pienempiä paloautoja, joilla pääsee niistä pienemmistä rahoista, eikä niin kuin tehdä sen ison kaluston mukaan niitä normeja. Ehkä joustavuuden lisääminen sit esimerkiksi asuntoja rakennettaessa, että on mahdollista sitten
kevyesti siirtää seiniä, jos tulee tarvetta sitten. No, monessa tapauksessa sekin, joo, kyllä. Ja esteettömyys sekin voi olla sitten ottaa enemmänkin, että tehtäisiin sitten mieluummin osa asunnoissa sellaisen, niin sitten kunnolla toimisi sitten tällaisen, jotka tarvitsevat esteetöntä asumista. Niin palvelisi niitä tarpeita, koska mitä olen saanut vähän sellaisen käsityksen, niin nämä nykyiset esteettömät asunnot ei käytännössä sitten kuitenkaan ole niin kauhean esteettömiä sellaisen kannalta, joka sitten oikeasti liikkuu siinä pyörätuolissa. Että se on vaan vähän sellaista niin kuin normien täyttämistä. Etenkin uudisrakentamisessa yhden mallinahan on pidetty myös sitä, että ikään kuin uusien talojen alimmat kerrokset tehdään esteettömiksi ja sitten ylemmissä kerroksissa voi olla asuntoa, jossa ei aivan täysin sitten olla noudatettu samaa väljyyttä. Kyllä se nykyään lähestyy, kun on noudatettava normit edellyttää sitä, että aina opiskelija-asumisessa voidaan poiketa niistä normeista. Mutta keskustelussa on ollut myös tällainen vaihtoehto. Toki keskustelussa on monenlaisia vaihtoehtoja. Jatketaan keskustelua tästäkin aiheesta vielä myöhemmin.